lähtee. Pystyt tähän. Lähtee. Ensimmäinen kysymys. Mitä numero 50 merkitsee sinulle? Se on sellainen mukava keskiluku 100 ja 0 välissä. Tai 100 ja 1 välissä. Hyökkäys vai puolustus? Normaalisti hyökkäys, mutta tällä kertaa sellainen ehkä puolustava hyökkäys. Hyökkäävä puolustus. Onko sinulla taktiikkaa tähän päivään? On jonkin asteen. Katsotaan sitten kuinka paljon taktiikka säilyy. Montako ottelua voitat tänään? Yli puolet. Voittaminen vai häviäminen? Tämän päivän osalta niin varmaan tärkein opetus tulee olemaan häviäminen. Jalkamaan. Aka, kunta suki. Sari! Jos olisit eläin, niin mikä et olisi? Hiiri! Voiko ottelulla saavuttaa nirvanan? Voi. Mitenkä? Ottelee tarpeeksi hyvin ja panostaa siihen, että tekee parhaansa, eikä voita tai häviä. Hyvä, jatketaan. Tuo! Keskellä vaan, keskellä. Ylös vaan, ja nyt. Nouse. Totila. Taakse vaan, ja taakse. Nouse ja taaksepäin. Hyvä. Jalkamaan. Aka, sen tää tee. Menee Jouska. Hyvä kamaihin. Jalat myös kamaihin. Jukka, jalat kamaihin myös. Hyvä. Joo, kahvia ja pullaa. Piirissä takana. Onks paha? Joo, vaikea saada, kun en ole vetänyt. Tämä on vähän kuin ekaa kertaa nyt. Oh. Mut sanotaan, että 4/5. Vielä ei maista salmi. Taitaa olla vielä johtoaseman puolella. Vielä on. Hyvin meni. Pitää siinä. Hyvin meni. Pari mukaan on tullut, mutta on nyt onnistumista tullut. Kun on lisää malttia, kun alkaa väsyä, niin ei karkkaa tuo peli. Onko joku selkeästi ollut haastavia vastusta? No jotkut tekee omaa tyyliä ja kaikki on haastavia, sanotaan, että ei tässä niin helpolla pääse mukaan. Ei tollaista mukaan, varsinkaan kohta. Laitetaan vaan hykkyä lisää. Joo.
On täällä. Mä oon koko ajan tankannut. Voi Matti. Nyt alkaa tuntua. Pahinta, että huonoa tekniikkaa. Ei pysty enää antaa parasta. Riskit nousee. Mut just tolleen, kattoo paikkaa. Joo. Sitten sinne, on varma paikka. Kyllä. Nyt alkaa häviä, se on hyvä. Oppii se. Onko sä jotain asioita? Ei. Haluatko tietää kuitenkin? Ei olla edes... Kerran jos haluat. Ei olla edes vielä puolessa. Ei niin. Kiitos. Kiitos. Ennenkään hajoa. Se tulee vaan kun mä menen sesaaseen. Niin levossa saa. Joo. No niin, puoliväli. Löytyykö Nirvanaa? Joo. Löytyy. Hyvä reeni. Jos taidossa olisi musta takki, käyttäisitkö? Käyttäisi. Onko taidon ottelualue liian pieni sinulle, ei vastustajallesi? Henkilökohtaisesti en koe niin. Toisaalta 1.50 kun on matsattuna, niin saattaa kokea. Onko joku, jonka ehdottomasti haluat voittaa? Kaikki. Ainakin kerran. Tekniikoita nyt, mutta puolustus. Tuntuuko missään? Joo. Ei se matsi, mutta se lepo. Se saa sen. Se on pahin hetki, kun pää jyskyttää. Onko löytynyt jotain taktiikkaa? Tuo rauhoittaminen auttaa. Pitää muistaa katsoa. Ei pysty räjähtää enää. Löytyis teillekin se rentous? Tiukka 1-2, miten rankka? 3. No ei nyt sentään, 1. Ei voi mennä sesaaseen. Kyllä potkia voi, mutta ei palata. Etsi jatka. Valistamaan terveisiä. Kannattaa tankata sitä magneesiumia. Joo. Joo. Se loppusuora lähtee. Jatketaan. No nyt loppu, hyvä kannustus. Viimeistä siinä vaan Keith Hansinin hyvää kannustusta ja viimeistä otteet valmiina. Go quick one! Me! Jotain puhuttu. Ai niin, käsi saa.
Jukka, hyvä puskuu. Puket voittivat 22 kertaa ja Lotte ja Jukka voitti 24 kertaa. Eli voidaan katsoa tehtäväsuorituksia. Mitä tuntuu? Tää on hyvä reeni. Tässä on ollut, viime vuosi meni vähän sillä tavalla, niin kaikki tietää viime vuoden Coaching Divisionin kohtalon. Tuli hyvä lataus, kutsaa sen uudestaan päälle. Rohkaisen kaikkia odottaa omaa vuoroa, mutta myös vähän varautua. Olisi tietenkin monia henkilöitä, jotka haluaisin haastaa, mutta ensimmäisenä on ilmoittaa sen, että haastan mieluisten henkilö, joka on nyt kasvua paikalla. Tämä henkilö on tehnyt pitkän uran, järjestyksekkään uran taidon parissa. Ja hänellä alkaa myöskin olla kohtapuoliin ikärajoja edessä, niin halutaan kuinka paljon teitä lähtee vielä tässä vaiheessa. Eli Jere Antalainen. Ei. Ei otako vastaan tuohon asti? Niin. Otat vastaan.
Haluatko pojan kotiin huomenna? No niin, Jukka Solehmainen. Ottelut on takana. Mitä numero 50 sinulle nyt merkitsee? Virstanpylvästä elämässä. Oliko tänään hyökkäys vai puolustus? No kyllä se on alussa hyökkäys, lopussa puolustus. Mites oma taktiikka? Pystyitkö pitämään sitä? Pystyin pitämään se silloin, kun ne muuta enää voinut. Jos olisit eläin, mikä et olisi? Päivän suosituksen perusteella en haluaisi olla muuminen peto kuin itse. Oliko taido-ottelualue sinulle liian pieni tänään? Ei suinkaan. Siinä oli vähän liikaakin. Keskipallo oli sitten. Mitä mieltä olet Kojunin Thyessenistä? Edelleen todella hyvä harjoitusmuoto ja rohkaisen jokaista käyttää itse aikaa omalla salillaan vaikka viikoittain. Minkälaisia terveisiä seuraavalle haasteelle? Kunnon tankkaus ja ei laita kaikkea peliin, vaan kaikkiin peliin. No niin, Jukka Solehmainen haastoi sinut. Minkälaisia ajatuksia tämä herättää? No kyllähän tietysti pientä kauhuakin katso Jukan tiukkaa työskentelyä, niin pahaltaan se näytti, väsyneeltä näytti, mutta hyvä tsemppi oli Jukalla päälle ja hyvä kannustus. Ja kovalla reenillähän tämä pystyy tekemään, että kyllä mä haasteen otin kyllä ilomielin vastaan, mutta kovaa työtä se vaatii. Vanha mies joutuu tässä vielä tekemään hommia kovasti. Mitenkä oma suoritus tänään onnistui? Kyllä, tuntui hyvältä matsata. Tässä oltiin vähän kesätaukoa alla, niin hyvin tuntui lähtevää. Ja varsinkin viimeisessä matsassa tuntui, että kombinaatio. Tietysti väsynyt kaveri vastasi helppo tehdä, mutta lähti hyvin kombinaatio. Hyvä fiilis.